Tervetuloa Kiekkoperhe-ohjelman pariin. Tänään aiheitamme ovat Toni Söderholm, HIFKin puolustuksen tukipilari. Mikä tekee HIFKistä Suomen seuratuimman seuran? Jääkiekkotappelut kuuluvat lajiin vai eivät? Keskustelu aiheesta käy kuumana. Kimmo Kuhta, Paloposti vai HIFK-ikoni? Studiossa hetken kuluttua kanssani toimituksemme jääkiekkoasiantuntija Jani Helenius. Sitä ennen käymme kuitenkin katsomassa Toni Söderholmin henkilökuvaa. Söderholm saapui HIFKin riveihin 2000-luvun alussa. Siitä lähtien mies on kuulunut HIFKin puolustuksen tukipilareihin. Toni Söderholm, mikä tekee HIFKistä oman seurasi? Traditiot on varmaan suurin asia. Hyvät arvot. Mutta kunnianhimo. Oletko koskaan miettinyt mitään muuta seuraa kuin IFK:ta Suomessa? Kyllä sitä joka pelissä mietitään vastustajaa, mutta eihän nyt siis sen enempää, että varmaan viittaat, että pelaisiko jossain muualla, niin ei ole tullut eteen vielä sellaista tilannetta. Kuinka HIFK on muuttunut urasi varrella? No arvot on kyllä pitkälti samat. Näkyvyys on sama, paineet on sama, halli ja kaikki sen tuoksut ja nämä hommelit on samat. Että ei HIFK sillä lailla hirveästi ole muuttunut, mutta varmaan vielä enemmän tullut näkyvyyttä ja saanko mä sanoa brändi? Sanotaan brändiä on tullut. Tarina kertoo, että HIFKin kopissa ei ole pitkiä kalsareita suvaittu. Leikataanko ne edelleenkin? Leikataan. Kuka on HIFKin kopissa pomo nykyään? Kyllä Ville on pomo ja hyvä niin, sanoisin. HIFKissä on pelannut monia suuria pelaajia. Kuka on sun mielestä suurin ikoni ja legenda? Vaikea yhtä kyllä nimetä, mutta sanotaanko, että muutamat nimet tulee mieleen, niin Hakki, Sakke, Pepe, Rautakallio, Heksi, Simo, Rassa, Hirvonen, Kuhta, Peltonen, Murto, Wetzel, Lähteenmäki, Krykov, Laukkanen, onhan näitä. Aivan kyllä niitä. No miten on suomalainen jääkiekko kehittynyt vuosien varrella? No se on kehittynyt nyt pelilliseen tai siis sillain kiekollisempaan suuntaan, mitä se oli muutamia vuosia sitten. Pelaajat on jälleen vähän taitavampia kuin jotain vuosia sitten. Fyysisyys on edelleen, se on ollut läsnä niin kuin jo monet vuodet tässä sarjassa ja se on sitä edelleen, mutta mä sanoisin, että taktisesti kaikki tehdään kyllä huolellisemmin kuin ennen ja pelaajia kehitetään yksittäisenä pelaajina varmaan kanssa paremmin. Millainen on mielestäsi hyvä jääkiekkoilija? Monipuolinen urheilija, rohkea sekä kiekolla että ilman sitä, kamppailee, pelaa joukkueen eteen. Ne on ehkä sellaiset. Mitkä elementit kuuluvat mielessä jääkiekkoon? No siihen kuuluu hyvä vauhti, taito, sopiva määrä fyysisyyttä, eli hyviä taklauksia ja hyviä allemenoja ja kaikki sellaiset kamppailupelin elementit. Millainen on jääkiekkoilijan työpäivä? No se on hyvä työpäivä. Se on iloinen työpäivä. Että jos työpäivä on tässä vaiheessa pelipäivä, niin sitten se on aamutreenit ja tiettyjen rutiinien ylläpitämistä ja valmistautumista vaan siihen, että saa ottaa kansalle viihdettä. Mitä teet ensimmäisenä, kun tuut hallille? Vaihdan vaatteet ja menen kahville. Okei. Mikä saa sut sitten tulemaan päivästä toiseen tänne jäähallille? Palkanmakseen. Ei, kyllä mä oon tykännyt aina tulla astella tuosta ovesta sisälle, niin kyllä se tuo aina hyvän tunteen. Oot pelannut jääkiekkoa myöskin muuallakin Suomessa, niin mikä on mielestäsi ollut paras liiga, missä oot pelannut? No, hirvittävän erilaisia on kyllä nuo sarjat ollut. Sveitsi oli erittäin paljon edestakaisin pelaamista. Ei niin taktisesti välttämättä aina niin järkevää, mutta hyvä määrä taitoa siellä. Ruotsissa taas oli paljon hitaampaa peliä, siellä pidettiin kiekkoa ja siihen ei oikein mennyt päästä itsekään kiinni. Ja
täällä sitten se on fyysisempää. Et jollain tavalla tuntuu, että kyllä se, jos on vähän sellainen tietty fyysinen elementti mukana, niin se sopii ehkä mulle paremmin. Tykkään siitä pelistä enemmän. Helpompi päästä pelin sisälle. Jos saisi päättää, niin mitä se muuttaisi tässä SM-liigassa? No, tämä nyt on tietysti, en tiedä pitäisikö tätä nyt sanoa, mutta pitäisikö sitä vähän rajoittaa sitä joukkoiden määrää ehkä. Peleissä nyt ollaan aika maksimimäärissä, mitä voidaan olla. En mä tiedä, siis nythän puhutaan noista Euroopan liigoista ja näistä, niin en mä nyt välttämättä hirveän radikaaleja muutoksia että just tähän hetkeen välttämättä tekisi, mutta sehän voi olla, että joku muu miettii taas ihan toista. HIFK voitti mestaruuden viime keväänä. Miltä mestaruus tuntui konkarista? No hyvältähän se tuntui, mutta ei sitä nyt sillä tule mietittyä enää, että siitä on niin pitkä aika tavallaan, että se oli hieno unelmien täyttymys, että sai voittaa se vielä IFK-paidassa, niin se oli hieno juttu, mutta kyllä se kuitenkin se arki tulee eteen ja taas pitää todistaa itseänsä. Ja sehän tässä niin kuin on se Cliffa-juttu, mutta nyt sille sai vaan syyn sille kaikille harjoittelulle, mitä tekee. Paljon on puhuttu mestaruuskrapuloista. Miten tuollaista krapulasta yleensä selvitään? Juomalla, mutta tässä vaiheessa siitä ei kyllä pääse kuin harjoittelemalla. Mä muutenkin vähän vierastan krapulasanaa, ei se mun mielestä ollut niin kuin, kyllä ihan sitä, että varmaan joissain määrin se voi näyttää siltä, mutta en tiedä. On tässä ollut muitakin pelillisiä vaikeuksia, mistä me ei olla oikein saatu kiinni. Mutta kyllä se tästä. Me tehdään kimpassa hyvin töitä tässä koko ajan. Tänään studiossamme on jääkiekkoasiantuntija Jani Helenius. Jani, tervetuloa. Kiitos Joni. IFK on seurana 100 vuotta vanha ja perinteikäs seura. Mikä tekee siitä nimenomaan Suomen yhden seuratuimmista seurista? No itse jo mainitsit yhden niistä, eli ne on ne perinteet kyllä. Historia on todella pitkä ja jos katsotaan jääkiekkoilua SM-sarjatasolla, SM-liigatasolla vähän taaksepäin just 60-, 70-, 80-luvulle, niin sieltä se ehdottomasti kumpuaa. Semmoinen perinteikäs pelityyli ja perinteiset arvot, mitä seura viljelee edelleen tänä päivänä, niin siinä on yksi aihe ilman muuta. IFK:lla on paljon faneja, kriittisiä faneja, niin mikä tekee siitä sen, että ne fanit ovat niin kriittisiä? No seura tosiaan tottunut menestyyn silloin aikaisemmin. Nyt viime aikoina menestystä ei ole tullut niin paljon kuin esimerkiksi silloin 80-luvulla. Toki Suomen mestaruus viime kaudella, mutta sitä ennen oli 98, että siinä oli aika pitkä tauko välissä. Joku hikinen pronssi, hopeisia sinne väliin. Ei lämmitä niin paljon enää. Menestystä pitää tulla pääkaupunkiseudulla joka vuosi. Onko IFK:ssa tehty aina kuitenkin asiat niin kuin huippuseurassa täytyy tehdä? No ei ehkä ihan välttämättä aina. Siellä on ollut toimitusjohtajankin pallilla, ties minkä näköistä toimia. Varsinkin toi Pentti Matikaisen aika oli fanien näkökulmassa aika vaikea. Ja menestystä ei silloin tosiaan tullut. Kultaa pitäisi tavoitella joka vuosi, mutta siihen ei päästy. Viime aikoina on käynyt kuumana keskustelu jääkiekkotappeluista. Mikä on oma kantasi niihin? Kuuluvatko ne jääkiekko vai eivät? No oma henkilökohtainen kantani on ehdottomasti se, että kyllä kuuluvat, mutta ei tällaisella tavalla, mitä ne nyt esimerkiksi tuossa IFK-pelikansottelussa esiintyi. Eli ehdottomasti on tämmöisiä joukkotappeluita vastaan, mutta jääkiekko on ehdottomasti tämmöinen tunteita herättävä peli niin katsomassa kuin kentällä. Tiukkoja tilanteita, vauhtia, vaarallisia tilanteita tulee. Mun mielestä semmoiset spontaanit tappelut ehdottomasti kuuluu jääkiekkoon, mutta tuomitsen kyllä tämän joukkotappelun. Mitä sitten tämä keskustelu, joka on käynyt näistä, on ollut puolesta, on ollut vastaan, on puuttunut myöskin presidentti Tarja Halonen siihen, niin mitä mieltä on saanut tällaisesta? No totta kai jokaisen mielipidettä ehdottomasti pitää arvostaa, mutta toisaalta myös vähän ihmettelen, että tasavallan presidentti Tarja Halonen ottaa näinkin näkyvästi kantaa tähän asiaan, että en tiedä sitten mikä hänen lajituntemuksensa ja tietämyksen on, mutta jos esimerkiksi seuraa jääkiekon historiaa, varsinkin tuonne Kanadan puolelle, siellä on aina tappelut kyllä kuulunut laji. NHL:stä puheen ollen, niin aika rajustikin kantaa on ottanut suomalainen ensimmäinen NHL-päävalmentaja Alpo Suhonenkin tähän näin, että onko se, mitä se kertoo? No toisaalta ymmärrän myöskin Suhosen Alpon mielipidettä, että eihän niillä tappeluilla sinne tulostaululla niitä maaleja saa ja peli edelleen voitetaan sillä, että kumpi joukkue tekee enemmän maaleja, mutta
kuten jo aikaisemmin totesin, niin tappelut on mielestäni osa sitä vanhaa kunnon jääkiekkoa. Itse olen kasvanut siihen ympäristöön, että on pelattu fyysistä peliä. Ja itse tykkään semmoista jääkiekosta. Jos mennään vielä Alpoon, niin Alpo itse valmentaja-aikana käskytti tappeluihin ja nyt sitten puhuu niitä vastaan, niin mitä se kertoo henkilöstä itsestään? No, se voi kertoa tietysti aika paljon, mutta miehet muuttuu, henkilöt muuttuu vuosien varrelta, että tänään eletään tätä päivää ja mennyt on mennyt. Kyllä. Millaisia rangaistuksia sitten antaisit näistä joukkotappeluista? No, varsinkin tästä, mikä nyt oli IFK ja Pelikanssin välillä, niin mulla oli itsellä semmoinen kutina, että saattaisi tulla jopa isommat rangaistukset, varsinkin sitten päävalmentajille. Mutta mun mielestä tuommoiset 2 pelin ottelukielot, niin ne ei ole juurikaan mitään. Otetaan esimerkiksi tuo Ika Lehkosen aikaisempi pelikielto, mikä oli oliko 10 ottelua. Niin ehkä tuommoiset rangaistukset, jos tulisi jatkossakin, niin niillä voitaisiin kitkeä tämmöisiä hommia pois. Mutta mun mielestä fakta on se, että jos tappelut halutaan kokonaan karsia jääkiekosta, niin ne oltaisiin jo karsittu. Mitä mieltä olet sitten siitä, että 5 lähtee suoraan suihkuun? Niin, tämähän on liigan linja tässä hommassa. Sillä yritetään tietysti karsia näitä niin sanottuja turhia tappeluita pois. Esimerkiksi NHL:ssä tilanne on se, että siellä 3. tappelusta vasta 3/5 lennät pihalle. Doug Shedden hän käytti itse asiassa hyväkseen tätä SM-liigan linjaa ja suoritti niin sanottuja noutoja. Sitten, joita taas NHL ei pystyisi tekemään, niin onko tämä oikein? No, mielestäni tämä ei ole kyllä oikein, että tietysti valmentajalla, tässä tapauksessa pohjois-amerikkalainen päävalmentaja, niin hänellä on ollut pelisilmää tietyllä tavalla, mutta kuitenkin tämmöiset noudot ja sovitut tappelut ja vastaavat, niin mun mielestä tämä on hieman väärä tapa ratkaista kuitenkin näitä otteluita. Maalilla nämä ottelut voitetaan, mutta edelleen ne spontaanit tappelut jääkiekossa pitää kuitenkin säilyttää. Mutta jos niin katsotaan isoa kuvaa, niin onko se vika valmentajassa vai onko se siinä järjestelmässä? Nämä on laajoja kysymyksiä tietysti, mutta otan vielä tuon Pelikans IFK-pelin esimerkiksi. Liigahan juuri halusi tuolla otteluohjelmalla vaikuttaa siihen, että tulee tasokkaita tämmöisiä niin sanottuja mini-playoffia runkosarjan sisällä. Eli nythän pelattiin peräkkäisenä pelipäivinä, ensin perjantaina Helsingissä, sitten lauantaina Lahdessa. Ja tämä on myös osaltani yksi syy, mikä on vaikuttanut sitten siihen, että tunteet on jollain tavalla päässyt vähän kiehahtaan. Eli tämä koko soppahan oikeastaan alkoi jo perjantaina siellä Helsingin päässä. Niin, eli siellä ottelussa tapahtui jotain sellaista, joka sitten äityi tappeluksi lauantaina. No, osaltaan vaikutti kyllä niihin lauantain tapahtumiin mielestäni ainakin. No, mikä sitten on se asia, millä saadaan SM-liigasta perheystävällisempi? No, sitä en tiedä, saadaanko siitä nyt perheystävällisempi, että kyllähän kaikennäköisiä perhepäiviä ja muita järjestetään, mutta tietysti vanhemmillakin on oltava vastuu siinä mielessä, että lajista selvyys ennen kuin lähtee viemään lasta peliin, ja sitten jos pelissä tapahtuu jotain, mitä välttämättä ei halua, että lapsi näkee, niin pitää osata selittää asiat oikein. Tarviiko SM-liigaa siistiä? Ei mielestäni. Verrataan esimerkiksi NHL-tapahtumiin ja KHL, niin siellä tapahtuu päivittäin 2 kauheampia asioita, mitä SM-liigassa ei nähdä. Loppujen lopuksi nämä tappelut esimerkiksi SM-liigassa on melko harvinaisia. Mutta mihin mä itse puuttuisin, niin on nämä selkään taklaukset ja päähän kohdistuvat taklaukset. Niistä pitää kyllä päästä eroon. Kumpi on mielestäsi pahempi, polvitaklaus vai tappelu? No ehdottomasti polvitaklaus, semmoinen saattaa päättää hetkessäkin pelaajan uran, jos oikein pahasti napsahtaa. Totta kai tappelussakin voi sattua, mutta harvemmin yleensä mustalla silmällä säistytään. Kiitoksia Jani Helenius sinulle näistä kommenteista. Kiitos. Ja kiitoksia, että tulit seuraamme. Kiitos. Seuraavana menemme katsomaan IFK-ikonin vai Palopostin Kimmo Kuhdan mietteitä. Mikä tekee HIFKistä oman seurasi? No perinteet tietysti ja se, että on täällä saanut olla pitkä ajan ja pikkupoikana jo käynyt matseissa tsiigaamassa, kun täällä pelataan ja sieltä se jostain juontaa juurensa ja on siitä tosi kiitollinen, että on saanut olla näin hienossa seurassa näin pitkään aikaa. Oletko koskaan miettinyt muita vaihtoehtoja Suomessa? No muut vaihtoehdot on oikeastaan ollut sit ulkomailta, että eipä ole hirveästi käynyt mielessä muut seurat täällä. Kuinka HIFK on muuttunut urasi varrella? No
kyllähän se on muuttunut ja enemmänkin varmaan tämä pelikuvio ja vaatimustaso pelihommissa niin on 15-16 vuoden aikana niin muuttunut aika paljon. Muuten seura on ollut niin kuin mun mielestä pysynyt koko ajan oikealla tiellä ja pitää huolta pelaajista, mikä on loistava juttu, pitää huolta kaikista, ketkä tähän isoon perheeseen kuuluu ja niin kuin, vähän niin kuin toinen hima meille kaikille, ketkä täällä ollaan. Tarina kertoo, että IFK:n kopissa ei ole pitkiä kalsareita siedetty koskaan. Mikä on tilanne nykyään? Leikataanko ne, jos erehtyy niissä tulemaan? No, ei täällä ole nyt kukaan erehtynyt tänne pitkiin aikoihin tulemaan. Että jengi tietää, että ei tänne tulla, niin silloin ei tulla. Viesti mennyt perille. Niin. Kuka on IFK:n kopissa pomo nykyään? No, kyllähän se on, koko jengi on samanarvoinen ja jokaisen kundin pitää ottaa myös välillä vähän sitä päällikön roolia ja se on niinku pelaajien kannalta loistava juttu, että me ollaan ja halutaan olla kaikki sama-arvoisia ja meidän pomo on sitten GOATsit. Kyllä. HIFKissä on pelannut monia suuria pelaajia. Kuka on sinun mielestäsi suurin IFK-legenda? Hakki ehdottomasti. Et se oli silloin, kun itse kävi tsiikailemaan, niin ihan superstara ja pelasi ihan loistava ura ja kaikki, jotka haluaa nähdä, että mitä se on saanut aikaan, niin tuolta hänen netistä näkee sit numerot ja muut, että miten se on tehnyt maaleja ja paljon se on antanut syöttöjä ja näin poispäin. Ja se on ollut mulle aina ykkönen. Miten suomalainen jääkiekko on muuttunut vuosien varrella? No niin kuin mä viittasin äsken tuohon, niin vaatimustaso silleen just, että mä muistan kun tultiin 90-luvun puolen välin jälkeen, tultiin tänne hallille, niin puolisen tuntia ennen kuin treenit alkoi jäällä, niin nyt tullaan varmaan semmoinen 1,5 tuntia ennen kuin mennään jäälle, niin tullaan tänne hallille ja vedetään jo yksi treeni siihen alle ja sitten kun treenit loppuu jäällä, niin sitten mennään vielä sen jälkeen vähän jumppailemaan ja muuta. Et kyllä se ennen oli semmoinen nopea 1,5 tuntinen, kun tänne hallille tuli. Et kävit jäällä ja suihkussa ja sen jälkeen hyppäsit autoon ja menit mäkkiin vetään lounaan. Mutta siis se, että on niinku ihan hirveä matka tullut niinku ammattilaisuudessa eteenpäin. Että kyllä tää on niinku muuttunut paljon vaativammaksi ja kovemmaksi koko liiga ja niinku koko lätkä Suomessa. Millainen on sun mielestä hyvä jääkiekkoilija? No, monipuolinen, pystyy hyökkääjää, jos katsotaan, niin pystyy tekemään maaleja, pystyy puolustamaan, ettei vastustaja tee sen kentällä oloajan aikana maaleja. Niin kuin, että semmoinen kahden suunnan jätkä, niin ne on niin kuin ihan huikein tärkeitä joukkueelle. Mut kylmä faktahan on se, että jengi ei voi laittaa taas niitäkään jätkiä liikaa. Kyllä pitää olla pelkkiä puolustavia hyökkäjiä ja sitten ihan hyökkääviä hyökkäjiä, maalintekijöitä. Ja, mikäs semmonen, en mä tiedä. Kyllä toi Crosby nyt aika hyvä taitaa olla. Siinä on varmaan ihan hyvä esikuva, jos haluaa katsoa, että miten lätkää pelataan. Mitkä elementit kuuluvat mielessäsi jääkiekkoon? Nopeus, hyvä laukaus. Ehkä ykkösjuttu on kuitenkin edelleen, niin kuin se on ollut vuosikaudet, niin että sä oot hyvä luistelee. Mitkä on jääkiekkoilijan normaali työpäivä? No ei normaali työpäivää oikein tahdo olla. Tietysti pelipäivä nyt on aina melkein samanlainen.
aamulla tullaan hallille ja vedetään pieni alkulämmittely ja sitten käydään vähän jäällä 10-20 minuuttia, maksimissaan puoli tuntia ja siitä syömään pienet päikkärit himassa, sitten pikkuhiljaa tulee hallille ja pari tuntia ennen peli alkuun hallille ja laittaa mailat ja muut kamat kondikseen siinä ja käy vähän jumppaa ennen jäälle menoa ja sitten pitäisi olla valmis ja matchi siinä ja sen jälkeen vähän palauttelua, venyttelyä, vähän hölkkää, hyvä tankkaus siinä ja sitten siinä on joskus, mitä mä olisin suunnilleen siinä, 10:30 aikaa himassa ja semmoinen on suunnilleen pelipäivä. Treenipäivä nyt on suurimmaksi osaksi silleen, että 10 aikaa yleensä aloitellaan täällä hallilla, 9:30, jotain semmoista, että sitä ennen hallille ja sitten alkuun vähän punttia, lenkkiä, sitten jäälle. Ollaan suunnilleen normaali viikon, kun pelataan 3 peliä viikossa, niin semmoinen 40 minuuttia tunti jäällä ja riippuen nyt vähän mitä tarvitaan, niin sitä tehdään tuolla jäällä ja treenataan ja sitten vähän palauttelua jään jälkeen ja siitä lounaalle ja iltapäivällä joskus 1-2 jälkeen ollaan taas sitten kotona ja valmistaudutaan seuraavaan päivään. Mikä saa sinut tulemaan päivä toisessa jälkeen tänne? No kai tätä dikkaa niin paljon, että tänne on kiva tulla. Totta kai on ollut niitäkin kausia, kun tää ei ole ollut niin hauskaa, mutta niinku, niitä tulee jokaiselle ja hyvä, että niistä on ainakin meikäläinen päässyt yli ja mun mielestä mä oon nyt nauttinut enemmän ja enemmän tästä pelaamisesta ja täällä hallilla olemisesta ja toivottavasti saan olla terveenä ja olla täällä niin kauan kuin mieli vielä palaa tuonne kentälle, niin sitten kun se puoli alkaa heikentyä, niin sitten pannaan hokkarit naulaan. Mitä teet ensimmäisenä, kun tuut hallille yleensä? No eka mä vaihdan vaatteet, pannaan treenikamat päälle. Sen jälkeen joko mä menen vetää fillaria lenkille tai sitten, jos mä en sitä jaksa tehdä, niin sitten mä otan kupin kahvi. Okei. No, IFK voitti mestaruuden viime keväänä. Miltä se tuntui konkarista? No kyllähän se oli unelmien täyttymys tietysti viime kevät ja en mä tiedä, loistava juttu, että kyllä se viikko siinä niin tyhjens kropan kyllä ja silloin mietti, että mitäs tästä jatketaan mutta ei, kun siitä oli pari viikkoa mennyt, niin sitten oli heti, että ei helkkari, että mä haluan ehdottomasti kokea tuon homma uudestaan. Että mä oon valmis tekemään mitä vaan, että mä saan kokea tuon uudestaan. Mulla jäi vielä jotain hampaankoloa, että mä haluan kokea sen uudestaan. Siitä on hyvä lähteä. Sä oot pelannut monissa muissakin liigoissa Suomen lisäksi, niin mikä on mielestäsi paras liiga? No kyllä tää Suomen liiga on niinku paras liiga, missä mä oon pelannut. Sveitsi, Saksa, hyviä sarjoja, ammattilaissarjoja, jos et ole ihan viimeisen päälle kunnossa siellä, niin et sä siellä pärjää. Että ei sinne on turha mennä jäähdyttelee. Silloin siitä hommasta ei tule kyllä yhtään mitään, että kyllä se on ihan ammattisarjoja molemmat, miesten liigoja. Onko jotain, mitä haluaisit muuttaa SM-liigassa? En mä tiedä, mun mielestä tää on nyt menossa hyvään suuntaan. Ja taas mun mielestä tuossa oli 2000-luvun alkupuolella, siinä oli jonkunnäköinen taantuma tai semmoinen vähän näky, että moni pelaaja halusi vaihtaa sarjaa, oli paljon hyviä pelaajia ulkomailla. Ehkä liigan pelillinen taso tippui vähän, mutta nyt näyttää taas siltä, että liigalla on veto ja hyvät jätkät haluaa tulla tänne pelaamaan. Tässä oli tämänkertainen Kiekkoperhe. Lisää aiheita seuraavalla viikolla. Kiitoksia ja näkemiin.